lauseiden pänttääminen voi olla voimaannuttavaa, jos uskoo, että korkokengät todella tekevät naisen, mutta ne voivat myös masentaa ja tuntua auttamattoman vanhanaikaisilta. Testasimme, miten legendaariset sitaatit toimivat 2010-luvulla. Mä luen mitä kukakin on sanonut. Täällä on pour yourself a drink, put on some lipstick and pull yourself together. Elizabeth Taylor. Ja
Epäonnistuminen ei ole sitä, että mokaa, vaan sitä, että luovuttaa. Pitää vain nostaa leuka pystyyn ja mennä elämässä eteenpäin. Viisaita sanoja. Michelle Obama, joltain on vähän aikaa metsästellä milloin se kirja tuli, mutta mä oon nähnyt suomalaisen kirjakaupan ikkunassa sen Michelle Obaman kirjan. Maailman pelastajat, ilmastonmuutosjuttuja. Joo, ilmastonmuutosjuttuja. Hyvin tärkeitä juttuja. Täältä taas löytyy tää tilauslärpäke. Little Mix. Maailman suurin tyttöbändi. Mä tykkään Little Mixistä paljon. Niiden uusin albumi on tosi hyvä. Mä oon kuunnellut tosi paljon sitä Women Like Me-kappaletta. Hyvä biisi. Täällä muuten julkiksena on hirveä paine olla täydellinen. Aina pitäisi näyttää viimeisen päälle laitellulta, olla iloinen. Ja jokaista kappaleesta pitäisi tulla lista 1. Se ei kuitenkaan ole mahdollista. Kukaan ei ole täydellinen. Täällä on myös, että deittailu tässä ammatissa on todella haastavaa. On vaikea tietää, kuka on kiinnostunut sinusta oikeasti ja kuka vain sen takia, että olet lehtien kansissa. On helpompaa deittailla toisia julkiksia, koska silloin ei tarvitse miettiä, yrittääkö toinen vain hyötyä suhteesta. Totta, kun alkaa miettiä. Täytyy olla vaikeeta toi julkisten elämä. Täällä puhutaan rahasta. Harrastuksesta tuli työ. Toi on itse asiassa mitä mä yritän tehdä nyt, koska mun ammattivalinnan tai opiskeluvalinnan kanssa, että saisin tehtyä mun rakkaasta harrastuksesta työn. Katsotaan, mihin tää tie vie. Ylikelaa ja mitä jos suhteessa nainen tienaa enemmän kuin mies ja menestyy paremmin urallaan. Tää onkin mielenkiintoinen.
sitä Lidlin hintaa. Täällä on puhuttu taas korealaista kosmetiikasta. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä kyllä jonkun ASMR-videon liittyen korealaiseen kosmetiikkaan. Mutta katsotaan. Mulla on muutamia yllätyksiä jaossa, mitkä toteutuu sitten eikä ensi kuussa tai maaliskuussa. Mutta joo. Kosteuta Korealla